Tämän opetusvideon aihe on Sir Isaac Newton, englantilainen matemaatikko, fyysikko, filosofi, tähtitieteilijä ja alkimisti. Hän eli vuodesta 1642 vuoteen 1726. Häntä voidaan pitää keskiajan jälkeen merkittävimpänä matemaatikkona. Ja hänet luetaankin yhteen kolmesta suuresta matemaatikosta. Kaksi muuta ovat siis Archimedes ja Gauss. Hän tosiaan sattumalta syntyi samana vuonna kuin Galileo Galilei kuoli. Henkilö, joka varmasti on vaikuttanut Newtonin kiinnostukseen tähtitiedettä kohtaan. Isaac Newton syntyi joulupäivänä vuonna 1642 Woolsthorpessa, pieni kylä Englannissa. Newton syntyi keskosena, niin heikkona, että pelättiin, että hän kuolee pian syntymän jälkeen. Hän koki melko epäonnellisen lapsuuden ja koki hylkäyksen tunnetta vanhemmiltaan ja koki katkeruutta heitä kohtaan. Nuoresta pitäen Newton osoitti kiinnostusta mekaanisiin laitteisiin ja keksintöihin, vaikka olikin melko vaatimattomista oloista peräisin. Ja hän myös rakenteli näitä erilaisia aurinkokelloja, tuulimyllyjä sun muita laitteita itse. Tämä kiinnostuksen kohde vaikutti varmasti siihen, että hänet lähetettiin 18-vuotiaana opiskelemaan Cambridgeen. Yliopistossa luettiin muun muassa Descartes, Galileota, Aristoteleeta ja Thomas Treatia. Newton myös kiinnostui myöhemmin sitten esimerkiksi Robert Boylen kirjoituksista ja geometriasta. Hän luki Eucliden alkeita. Yliopistossa professori Isaac Barrow varmasti inspiroi Newtonia paljon ja vaikutti hänen suuntautumiseensa kohti luonnontieteitä ja matematiikkaa kohti. Newton alkoi itse myös kehitellä matematiikkaa yliopistossa ja jo 23-vuotiaana Newton kehitti esimerkiksi yleisen binomisarjan ja aloitteli differentiaalilaskennan alkeita. Newton suoritti kandidaatin tutkintonsa elokuussa 1665, mutta tämän jälkeen rutto sulki yliopiston ja yliopiston ovet pysyivät suljettuna seuraavat 2 vuotta. Newton palasi kotiinsa Woolsthorpeen ja jatkoi differentiaalilaskennan kehittelyä, myös tutki aktiivisesti gravitaation teoriaa sekä optiikkaa ja tähtitiedettä. Näitä Newtonin ruton aikaista vuotta kutsutaan hänen kultaisiksi vuosiksi. Hän oli erittäin aktiivinen luonnontieteiden tutkija näinä 2 vuotena. 27-vuotiaana Newton oli jo palannut Cambridgeen, oli suorittanut maisterin tutkintonsa ja hän näytti professorilleen Barrowille tutkimuksensa ja tämä luovutti professuurin hänelle, kun Newton oli 27-vuotias. Ja Newton teki töitä yliopiston professorina seuraavat 18 vuotta. 30-vuotiaana Newton julkaisi tutkimuksensa valon väreistä. Hän esitti myös vallankumouksellisen ajatuksen valon atomistisesta luonteesta. Ja näitä töitä kritisoitiin hyvin paljon. Tämä vaikutti Newtonin kiinnostukseen julkaista töitään ja päätti, että näitä töitä ei julkaistaisi vasta kuin hänen kuolemansa jälkeen. Ja vaikka näitä töitä tosiaan julkaistiinkin hänen eliniänsä aikana, niin näitä julkaistiin sitten vasta paljon myöhemmin kuin ehkä olisi ollut, jos näitä ei olisi kritisoitu.
Tämä kritisointi Newtonin töitä kohtaan synnytti paljon kiistaa englantilaisten Newtonin kannattajien ja ranskalaisten Leibnizin kannattajien välille. Ja siitä johtuen itse asiassa matemaatikkojen välit englantilaisten ja ranskalaisten välille katkesivat lähes 100 vuoden ajaksi tämän seurauksena. No, samaan aikaan kun Leibniz, Newton tosiaan kehitteli integraalilaskentaa ja oli myös aktiivisesti kehittämässä optiikkaa, muun muassa oman vallankumouksellisen peilikaukoputkensa, joka oli edellistä mallia paljon tehokkaampi ja tutki paljon astronomiaa. Newton myös tutki sähköoppia ja elektroniikkaa, kehitti oman sähköstaattisen generaattorin muun muassa. Vuonna 1687 julkaistiin Newtonin pääteos Philosophia Naturalis Principia Mathematica, eli luonnonfilosofian matemaattiset perusteet. Nämä päätulokset olivat olleet Newtonilla valmiina jo noin parikymmentä vuotta. Tämä yksittäinen teos on varmaankin fysiikan kehitykseen eniten vaikuttanut yksittäinen teos. Itsekin näin tämän Turun yliopistolla mekaniikan kurssilla, ja teoksessa Newton perustelee havaintojaan pitkälti geometristen todistusten avulla. Teos pitää sisällään tosiaan painovoimalait, ja nämä antavat selityksen Keplerin planeettojen liikkeille. Vuonna 1699 Newton palkattiin rahapajan johtajaksi. Tämä johtui siitä, että Lontoossa ja Englannissa oli paljon ongelmia rahan väärennyksen vuoksi, ja Newton sai pestin vastaan, ja hänen tehtävänsä oli kitkeä rahan väärennys Lontoossa. Newton lopetti luonnontieteellisen tutkimuksen tänä aikana, mutta kehitti esimerkiksi paljon valuutta- ja taloustiedettä, joka on vaikuttanut myöskin moderniin valuutta- ja taloustieteeseen. Vuonna 1705 Newton aateloitiin varmasti pitkälti hänen ansioistaan rahapajan johtajana. Hän on eräiden arvioiden mukaan tuonut kruunulle suuria määriä rahaa tästä työstä, jonka hän teki rahapajan johtajana. Jatkoi aateloinnin jälkeen vielä parikymmentä vuotta rahapajan johtajana ja kuoli vuonna 1727 84 vuoden iässä. Ja ehti tosiaan eliniänsä aikana kirjoittaa hyvin paljon tutkimuksia eri luonnontieteen saroilta.